It's the kind of beat that go. Tervetuloa takaisin uuden videon pariin. Täällä on Ratkainen 25. Ja tänään tehdään jälleen kerran tämmönen vähän erikoisempi video, mitä ei tällä kanavalla ole ennenkään tehty. Elikkä siis mä kerron nyt vähän niin kuin kaksi pienmuotoista urheiluutista, mitä on nyt tapahtunut näin 3 päivän sisään. Joo, 3 päivän sisään. Ja toinen liittyy Formula 1 ja toinen liittyy NHL:ään. Ja siis aloitetaan sitten ihan tällä Formula 1:llä. Se liittyy viime viikonlopun Bahrainin GP:seen ja NHL liittyy sitten, no se, mä kerron sen vähän myöhemmin sitten, mutta eiköhän mennä vaikka suoraan videon pariin. Elikkä formula-uutisena on siis, kun viime viikonloppu näytti Bahrainin GP, niin sen dramaattisin hetki, elikkä 35 kierroksella, kun Räikkönen lähti toiselle varikkostopilleen, niin siinä tapahtui semmoinen pikkuinen onnettomuus, elikkä yksi mekaanikoista nimeltä Francesco Zigarini, niin hän oli laittamassa sitä niin kuin rengasta, silleen niin kuin sen renkaan etupuolella, kun yleensä muiden tallin niin kuin mekanikot tekee sen siellä takapuolella, ettei vaan voisi käydä mitään. Niin sitten Räikkönen oli tullut varikolle, niin sinne näytettiin vähän liian aikaisesti sitä vasenta takarengasta, jos satuisi kiinni sinne, ja sitten tämä Francesco Gigari niin oli siinä sitä laittamassa, ja sitten Räikköselle näytettiin vihreätä valoa, ja se saa mennä suoraan eteenpäin siitä heti, kun se näytetään. Ja totta kai eihän Räikkönen katso mihinkään peleihin, että mitä siellä on tapahtunut, koska hän haluaa vaan, hänen pitäisi päästä mahdollisimman nopeasti pois. Ja kun näin tapahtui, niin Francesco Zigarinin jalka jää renkaan alle. Ja sitten tuli Bahrainin GP:n dramaattisin hetki. Ja siis tämmöinen vähän vakavempi onnettomuus. Ei ole tämmöistä tapahtunut pitkään aikaan. Tai siinä aikaa, kun mitä mä oon itse kattonut formulata, niin ei ole tämmöistä tapahtunut. Ja se näytti vähän pahalta, kun mä näin sen, mä katsoin vielä ihan livenä sen jutun, niin se silleen taittui aika pahaan suuntaan. Ja sitten mä tähän nyt laitan sen klipin, mutta nyt mä vaan sanon suoraan, jos ootte herkkiä tämmöisille, niin älkää kattoko, skipatkaa vaikka kun 15 sekuntia eteenpäin ja näin. Mutta nyt saatte nähdä sen klipin. Kimi Räikkönen in. And he will definitely. Oh no! Oh no! They Kimi Räikkönen out and has hit one of the mechanics. Eli siis aika pahasti taittui se jalka siinä. Ja hän on nyt päässyt tonne. No se pääsi jo heti sinä samana päivänä tonne sairaalaan Bahrainissa. Ja siinä se mekaanikolla, siis sillä Francescolla murtu pohje ja sääriluut. Elikkä ei, periaatteessa mä olisin luullut, että se, kun se taittui aika pahasti siinä videossa, niin että siinä olisi voinut murtua jotakin enemmän, mutta ei murtunutkaan. Ja mä olin sinänsä, oho, aika yllätys. Mutta hyvä vaan, että ei, koska Ferrari on kumminkin mun lempitiimi. Se on kuulemma ihan, se on tosi hyvä mekaanikko, ja sitten kun vielä tolleen käy, niin ei ollut varmaan kiva. Ja sitten tähän liittyy yksi toinenkin pikku uutinen. Räikköstähän sanottaisiin, että se olisi tunteellinen, tunteellisen vastakohta, eli niin kuin sitä ei paljon kiinnostanut, kun se heti se joutui keskeyttämään sen kilpailun sen takia, niin sitten Räikkösen vaan huudettiin tiimiradioon, että stop Räikkönen, niin sitten Räikköselle, Räikkönen tuli ulos autosta, se ei mennyt yhtään katsoa sen sitä mekaanikkoa, se vaan suoraan käveli talliin, ja sitten samana päivänä illalla Räikkönen oli totta kai soittanut tonne sinne sairaalaan, että miten sillä käy, niin sitten ollaan selvitetty, kyllä se Räikkönen, kyllä se oikeasti välitti siitä, että ei se ollut niin kuin sille, että sitä ei olisi vähempää voinut kiinnostaa, että näin. Ja nyt se Francesco Gigarini on vieläkin muistakseni sairaalassa opettelemassa nyt sauva, niin kuin mitkä laitetaan tää sauvakepit vai mitkä nyt onkaan, niin kävelemään niiden avulla, niin mutta näin. Onneksi siinä ei mitään vakavempaa käynyt, että se oikeasti näytti vielä kerran tosi pahalta, että ei, olisi vaikea kuvitella oikeasti, mä en ikinä voisi itse kuvitella itseäni tuollaisessa tilanteessa, että niin kuin jalka taittuu tolleen noin pahasti. Huhhuh. Ja Räikkönenhän tuli siihen aikaan, se oli kolmantena ja se niin kuin pilasi sen kisat, että se olisi varmaan todennäköisesti päässyt palkintokorokkeelle, mutta se pilasi sen kilpailun.
Eli sanotaanko suoraan, että Ferrari möhlitte jälleen kerran. Se ei ole mikään uusi juttu tässä. Mutta sitten, näin. No siinä kilpailussa kävi sille, että Vettel voitti jo toista kertaa tällä kaudella. No kaksi kisaa ajettu ja Vettel on voittanut toisen molemmat. Bottas oli toisena, Hamilton oli kolmas. Hamilton oli tehnyt hyvän suorituksen. Nousi 10 sieltä kolmanneksi. Ei olisi muuten nousi, jos Räikkönen olisi lopettanut. Ja sitten Red Bullit keskeytti kokonaan kilpailun heti kahden ekan kierroksen aikana. Ja sitten vielä, mikä saavutus oli siellä, niin Pierre Gasly, eli tämä tulokaskuljettaja Toro Rossolta, niin tuli neljänneksi hänen toisessaan kilpailussa, mitä hän ajaa Toro Rossolla. Se on ihan hyvä suoritus, mutta tämmöinen oli nyt tämä formula-outi, että mennään seuraavaksi sinne itse NHL:n pariin. Eli siis NHL:ssä runkosarja on päässyt loppunut nytten tähän, että kaksi yötä sitten nyt tällä, milloin mä kuvaan tämän, kaksi yötä sitten oli pelattu viimeinen runkosarjan matsi Boston vastaan Florida, jonka Florida oli voittanut 4-2, ja joku Henrik Bergström, suomalainen, niin teki uransa ensimmäisen maalin NHL:ssä siinä pelissä. Mutta siis, siisteitä mitkä siinä on, niin nyt playoffit alkaa nyt kahden yön päästä. Ja totta kai, en mä tiedä, ootteko te mut selvinnyt, että Nashville on jatkossa totta kai hyvä. Ja niin, se on mun lempparijoukko, jos joku ei tiennyt, mutta mennään nyt kuuntelemaan, ketkä pääsi niin kuin jatkoon. Itäisestä konfederaatiosta pääsi jatkoon Tampa Bay, New Jersey, Boston, Toronto, Washington, Columbus, Pittsburgh ja Philadelphia. Tuolta mä ennustan ihan niin kuin läntisen konferenssin, itäisen konferenssin finaalin ennustan Tampa Bayta ja ehkä Tampa Bay ja Pittsburgh, että niin kuin, no Tampa Bayssa niillä on hemmetin hyvä Mokke, Vasilevski ja sitten no Pittsburghilla on, no sanotaan, että molemmat joukkueet on hyviä, mutta jompi kyllä sitten siitä niiden välisestä niin kuin itäisen konferenssin voittaa tämä Tampa Bay, eli Tampa Bay pääsisi Stanley Cup finaaliin. Ainakin mun mielestäni on pääsemässä. Ja siellä, nyt saatte kuulla, että ketä vasta se pelaa. Ja nyt en siis mennä suoraan tuohon läntisen konfederaatioon. Eli siellä pelaa Nashville, yes, Colorado, Winnipeg, Minnesota, Vegas, Los Angeles, Anaheim ja San Jose. Ja sieltä mä ennustan läntisen konferenssin finaaliin Nashville ja Vegas Golden Knightsiin, jonka sitten voittaa Nashville ja sitten pelaisi niin Stanley Cup-finaalissa Tampa Bayta vastaan, ja sitten niiden välisestä ottelusta ehkä peli päättyy, tai niin kuin se ottelusarja päättyy 4-2 Nashvillelle. Se on mun ennustus tähän, ja mitäs tässä nyt? Niin, Vegas pelaa ensimmäistä kauttaan NHL:ssä ja pääsi jo playoffeihin, eli se on ihan mahtava suoritus niiltä. Vielä ennen joulutaukoahan, tai ei niille mitään joulutaukoa, mutta ennen sitä ne oli sarjan kärjessä, mutta nyt ne on tippunut viideksi, mutta ei se oikeasti haittaa. Ne pelaa hyvin tuolla NHL:ssä näin ekaa kauttaan. Ja sitten, maalikuninkuuden voitti Alexander Ovechkin, Laine oli toisena. Pistepörssin voitti Connor McDavid, nuori, oliko nyt kanadalainen tulokas Edmonton Oilersista, ja näin. Ja Nashville, eli mun lempari on Nashville, mä toivon, että ne pääsee Stanley Cup-finaalia, moittaa sen. Ja sitten Nashvilleltä, katsotaan ketkä suomalaiset pärjää nyt eniten. Pärjääkö Tuukka Rask vai Leo Komarov, Nutivaara vai Koskinen, Pittsburghissa Määttä, Philadelphiassa Filppula ja Lehterä, Nashvillestä Salomäki, Tolvanen, Rinne ja Saros, Coloradosta Rantanen, Winnipegistä Laine, Niku ja Armia, Minnesotasta Koivu ja Kralund, Vegasissa Haula, Los Angeles ei kai ollut, Anaheimissa ei ollut ja San Josessa ei ollut. Niin katsotaan, kuka suomalainen tai jo nostaako, mutta kyllä mä uskon siihen, että joku suomalainen nostaa Stanley Cup pystin tänä vuonna. Mutta tämä video oli sitten tässä.
kiitos, jos piditte, ja kertokaa kommentteja, että haluatteko lisää tämmöisiä uutisaiheisia tai tämmöiset, kerro just mitä urheilussa on tapahtunut. En ehkä tee samoja juttuja, mitä niin kuin muut tekee, eli niin kuin ota uutisia. Me tekee ehkä enemmän tämmöisiä urheilu-uutisia, mutta sanokaa siitä, mutta se oli Raatikainen 25. Me nähdään seuraavan videon parissa. Heipä hei!